No niin, moro kaikille, täällä on Veeti. Ja Miro. Ja tänään me tehdään tämmönen esittelyvideo. Ja, Mm, eli meidän kanavasta tää on niinku tunnettiin paremmin nimellä Vetskari ja Mr. Pie. Ja niin me tehtiin yhteinen kanava. Tässä tällä hetkellä Miro kuvaa, mutta me selitän, koska me on niin paras. Ja eli tälle kanavalle tulee sekalaista gameplaytä niinku molemmilta yhdessä ja ilman yhdessä. joo. Joo, ja sitten niin eipä oikein. Sitten saattaa tulla, no niin, gameplaytä, mutta joo. Selitähän siihen jotta, jos sulla on mitään vielä mielessä. No siis, kun Veetilä ei ole nyt semmonen ultra perse pappakone, niin mutta ehkä tulee jotain sellaisia, mihin tarvii vähän enemmän tätä suorituskykyä. Esimerkiksi niinku Black Opsia, jotain tällaista singleä, tai sitten jotain no jotain kodia tai CSGO tai jotain tällaista. Ja Mutta, mä voin sanoa tähän yhteen juttuun, Joo. että me enimmäkseen niin tehdään yhdessä videoita. Että... Niin. Ja kun Miro äsken mainitti, niin mulla ei ole mikään super ultra hyvä kone. Tää kone on ihan hyvä, mutta kuitenkin ei tää ole mikään super ultra hyvä. Eli Miro kuvaa vähän enemmän kuin mie, mutta mie kuvaan semmosia pelejä, mitä minun tietokone pystyy handläämään. Niin, ja siis kun Peeti sanoi, että mä kuvaan että me kuvataan mun kuvakulmasta jotain tiettyä peliä. Esimerkiksi vaikka... No mitäs me sit... Esimerkiksi toi kauhupeli, jos tulee Niin. multiplayer, niin mä voisin vaikka kuvata sitä, jos siihen tarvii jo Niin. aika paljon tehoa tai jotain tällaista. Niin sellaista ja tällaista. Niin, sellaista ja tällaista. Sellaista ja tällaista. Niin. Joo, mut siis tää oli vaan meidän esittelyvideo tälle kanavalle ja... Joo, mennään ensi videossa. Kyllä. Joo. Sois, moro.